Korani ohjelma on edennyt jaksoon 37. Ja aluksi keskustelemme johdannoksi paikalla eli Anna Shasarin ja Jaakko Hämenantilan kanssa. Ne, jotka eivät usko tapaavansa meitä, sanovat, miksi meille ei ole lähetetty enkeliä. Miksi tässä kaivataan enkeliä? Niin, tässä ne kaipaavat enkeliä ikään kuin, että viesti, joka tulee Jumalalta, pitäisi tulla enkelin kautta. Koenkin tämä, tämä on se, mitä, mitä he kuvittelevat, että pitäisi olla. Että ne ihmettelevät, miksi tämä lähetilä ja lähetilä ylipäätään ovat, ovat ihmisiä. Ne haluavat jotain erityistä. Ja vastaus on, on selvä, että, mikä on muualla Koranissa ja sitten mitä tullaan kuulemaan tässä on, on toinen osa siitä vastauksesta, että yleensä jos ihminen näkee enkeli, niin sitten hän, hän vaan katsoo enkelin, koska enkeli on, on niin mahtava, katsoltava ja unohtaa viesti. Ja enkeli olisi itsessään jo todiste, niin kun tässä on tarkoitus uskoa näkemättä niin, että, että ne haluavat nähdä, nähdä juuri näitä ihmeellisiä juttuja. Niin, ää, niin tässä yhteydessä kuitenkin tulee se toinen osa vastauksista, että näitä enkeleitä tulette näkemään vasta päivänä, eikä, eikä, nyt maan päällä. Ja kun, silloin kun niitä nähdään, niin ne, ne laittavat kaikki aitioon, että ää, ne ovat vartijoina. ne eivät ole <laughs> mikään... Ää, eli, eli, heidän mahtavuus näkyy vielä, vielä koska ne ovat vartioimassa ihmiskuntaa niin karanteenissa, eikä, eikä kuten niin kuvitellaan, että vaan, maan kaunista katsottavaa, mutta myös mahtavuutta mukanaan. Eli maan päällä viestintuojat ovat ihmisiä. Joo. Niin no, Korani on tietyllä tavalla maanläheinen kirja, vaikka se on tavallaan paradoksaalista, mutta sekä, että se korostaa sekä sitä, että Koranin se oikea ihme on, on vain yksi maan teksti. Eli se on se, on se, mikä ihmiset kuulevat ihmisen sanana, toisen ihmisen äänenä tai sitten lukevat lukevat kirjasta ja Korani on hyvin tarkka siinä, että se on se profetta Muhammedin tuoma ihme, ihan vain pelkästään tämä sana. Ja vastaavasti, että missä on varmasti nähtävissä sitten tavallaan tietynlaista niin vastakkainasettelua kristinuskon kanssa, että Korani korostaa sit, se, sitä, että profetta Muhammed on vain ihminen, että tarkoitus Jumala, Jumala ei tosiaan lähetä ei enkeleitä eikä, eikä, poikaansa. Vaan, vaan hän lähettää ihan tavallisen ihmisen tuomaan tämän viestin. Ja siinä on varmasti luettavissa koranivaiheessa semmoista tiettyä polemisuutta kristinuskon suuntaan, eli Korani reagoi vahvan negatiivisesti siihen käsitykseen, että Jeesus olisi Jumalan poika. Ja samalla tavalla se sitten korostaa niin kuin päinvastaisena asiana sitä, että ei Mohammedkaan ole mikään Jumalan poika tai vastaava. Että hän, on, hän on tavallinen ihminen, joka syö ruokaa ja kävelee toreilla. Iminen. Eli se on sieltä hyvin, hyvin niin kuin ikään kuin Joo, ja aikaisemminkin profeetat olivat sellaisia, jotka söivät ruokaa ja kävelivät toreilla niin että ne ovat ihmisiä. Ja tässä, tässä tämä on viittaus siihen, että mikä tulee sen jälkeen, kun syödään ruoka, niin, niin ymmärretään, että Jumalalle se ei kuulu. ei ruoan tarve eikä muu. Näin maaläheisesti Joo. ja ruoanläheisesti saimme jakson 37 Joo. alkuun, mutta mitä tästä jatkosta haluaisitte nostaa mietittäväksi? siirretään tämän suuran 25, vähän sen loppupuolella, joka on siis keskellä tätä jaksoa tähän jatkuisin seuraavaan suuraan, niin siellä tulee vahvasti se tuo termi armollinen, mikä Koranissa esiintyy aika usein. Sehän esiintyy, kun Koranissa on 114 suuraa, niin niistä 113 alkaa sanoa Jumalan armeliaan armahtajan nimeen, tai armollisen nimeen yhtäkkiä, se voitaisiin toki suomentaa. Ja se on semmoinen termi, joka on niin kuin Koranin näistä, näistä Jumalan epiteeteistä, Jumalan nimistä, niin se nousee hyvin vahvasti näkyviin Koranissa ja, ja näyttää niin kuin siltä ikään kuin se olisi tällainen Jumalan tuolla kakkosnimi, että Jumalan nimi on tietysti Allah eli Jumala, mutta sitten se nimitys, mitä hänestä niin melkein eniten käytetään Koranissa sen ohella on, tai, tai, mitä nimenomaan eniten käytetään, hänestä on tuo ar eli, eli armollinen ja Meillä on paljon perimetietoa siitä, että tuo olisi herättänyt ikään kuin hämminkiä omana aikanaan, että, että nimenomaan paikalaiset olisivat niin ihmetteleet tuota nimitystä ar Rahman, armollinen. Eivätkä nekään ymmärtäneet sitä ja niin ehkä mäistä polemisestikin jopa kyseenalaistaneet, että onko nyt Muhammadilla yllättäen kaksi Jumala, Allah ja rahmaan armollinen ja Jumala. Ja Korani parissakin otteessa vastaa siihen, että ne ovat kaikki, kaikki kauneimmat nimet kuuluvat Jumalalle ja yhtä lailla armollinen on vain yksi Jumalan nimistä, mutta se on sen saman Jumalan nimi kuin, kuin sitten itse Jumalakin. Ja tässä tämän, tämän suoran loppu myös sisältää äh, merkittäviä ohjeita. Sitten todellisille Jumalan armollinen, armollisen palvelijoille, jotka palvovat häntä todella, niin siitä millä tavalla kävelevät, millä tavalla ne vastaavat toisten sepittämiin asioihin, millä tavalla, eli, eli vastaamalla rauha, eikä kuten valitettavasti on nähty, jossain joku vastaa väkivallalla, ei vaan. vaan kun joku tietämätön sanoo jotain, niin sanotaan hänelle rauhaa ja jatketaan matkaa. Tämä on se koranin viesti tässä. Tämä on se, millä tavalla nämä armollisen palvelijat kuuluvat toimia. Ne, jotka rukoilevat päivällä ja ö, öisin. Ne, jotka ö, ovat pelokkaita tuomiopäivän rangaistuksesta. Ne, jotka ö, kuluttavat, mutta ilman tuhlausta ja ö, kulkevat keskitietä näiden välillä eivät tappaa ihmisiä, eivät tee hauriutta ja niin edelleen. Eli tämä, tämä on kokonainen viesti, mikä tässä on, on tärkeä. Ja korostuu lopussa, että vaikka joku tekee syntiä, niin siinä on katumus. Ja katumus on tärkeä, tärkeä asia, että katumuksella saavuttaa paljon. Ja mitä on tehnyt pahana, niin sitten voi siirtyä tai muuttua hyväksi katumuksen kautta. Niin sen takia tämä jätetty siihen, siihen loppuun, että ja kehotus katomukseen ja ö, olla valehtelematta. Itse asiassa tämä esinostamasi kohtuullisuuden ja, ja, ja Maltin ohjelma, näin sanoakseni, jäi kiinnostamaan. Voiko tällaisen ohjelman laajentaa koskemaan islamilaista maailmankuvaa yleisemminkin? Mitä mieltä olette? Joo, siis tämä on se viesti, mikä, mikä läpi Korania on. Tämä on maltillisuus, keskitie. Eli ei olla liian hengellisiä eikä olla liian tota, materiaalisia. Ei, ei olla löysiä eikä tiukkoja, vaan aina kulketaan kaikissa asioissa. Keski, se kultainen keskitie on se, mikä, mihin tässä kehotetaan koko Koranissa ja koko islamin viestissä ylipäätään. Niin, että ei, ei mennä ääripäihin. Aina ääripäät ovat huonoja. vaan pysytään keskellä. Ja tämä on se kaikissa asioissa. Kulutuksessa myös ei tuhlausta eikä saituutta, vaan, vaan, ollaan keskellä. Ja tämä, monesti täällä pärjättäisiin aika paljon taloudellisesti, jos me otetaan tätä, tätä, esimerkiksi. Me, mikä, missä tahansa elämän, elämän, asiassa, niin keskitie on se. Jaakko, mitä sinä tiedemiehenä? Joo, no, ihan, ihan, sama, että olisi niin kuin hyvä, että tämän päivän maailmassa tavallaan nousisi enemmänkin esille se, että jos ajatellaan sitä, mitä meillä uutisoidaan, vaikka nyt mennään vähän Koranin ulkopuolelle, niin meillä kuitenkin vahvasti uutisoidaan ääriilmiöitä islamista. Ja jos ajatellaan sitten semmoista muslimien massaa suurta joukkoa, niin kyllä se valtavirta sijoittuu enemmän tai vähemmän sieltä maltillisesti kaikilla tavalla niin taloudessa kuin, kuin poliittisessa ja uskonnollisessa mielipiteissäänkin. Ja se on tavallaan se, minkä nimenomaan Korani antaa ikään kuin esikuvaksi, että siinä keskitiellä kuuluisi kulkia. Korani hän ei määrittänyt missä kaikissa asioissa, ottaa vain muutamia esimerkkejä ikään kuin, mutta kyllä se yleinen ajatus on se, että se keskitiellä kulkeminen on jotenkin hyvä. Siirrymme tässä jaksossa vielä suuraan 26, joka on runoilijoiden suura. Miten haluaisitte avata tämän runoilijoiden suuran? Tämä suurahan kuuluu neihin, jossa mainitaan tai käytetään näitä alkukirjaimia. Nämä on niistä erikois, erikoisuuksista. Ja vahvistuksena, että tämä on se Koranin sisältö on näistä tai arabian kielen, kielen kirjaimista. Ää, lohdutus taas profeetalle, että joka aina haluaa, että ihmiset uskovat, mutta sano hänelle, että älä ole sellaista, että tuhoat itsesi surusta, että, että ihmiset eivät usko. Se on ihmisten valinta. Niin se ei, ole, se ei ole sinun. Ja Jumala olisi voinut lähettää merkkejä häneltä niin, että kaikki joutuisivat olemaan uskovaisia pakosta, että he näkevät sen merkin tunnusmerkin koko ajan. Mutta näin, näin ei Jumala tehnyt, ei valinnut, vaan antanut meille valinnan vapautta testinä tässä elämässä. Vaikka toistuu tämä viesti, niin kuitenkin se on, se on nostettu keskeiseksi tässä, tässä vaiheessa. Tässä Moseksen tarina on taas, siihen palataan tämän yhteydessä. Ja vähän selitetään lisää, lisää aspektia siitä tarinasta. Miksi hän pyysi, että nimenomaan Aaron olisi hänen kanssaan profeettana? Niin siinä, siinä se käsky oli, että Jumala lähetti heitä molempia Faaraolle, eikä, eikä vain yksi heistä, vaan, vaan molemmat käsi kädessä lähtivät, lähtivät sinne. Tämä Mooseksen tarinan alku on hyvin koskettavaa ja vangitseva, koska itsestäni tuntuu, että tämä on poikkeuksellinen Koranissa sikäli, että Mooseksen sisäinen tila tai hänen mielentilansa kuvataan näin, näin myötätuntoa herättävällä tavalla. Ja Jaakon hienona suomennoksena tämä virke mieleni ahdistuu eikä kieleni kulje pysäyttää kyllä lukijan. Onko tämä poikkeuksellista Koranissa tämä kuvaus? No sanotaan näin, että mun mielestä juuri, jos nyt verrataan vaikkapa muihin Mooses-kertomuksiin, tämä on varmasti se kaikkein niin kuin, niin kuin kirjallisesti vaikuttavin Mooseksen, Mooseksen, tarinan versio, mitä Koranissa kerrotaan. Eli toki Koranissa kerrotaan niin samantyyppisesti saman monista muistakin profeetoista. Ja muistan, että kyllä mä itse niin nostaisin tämän yhtenä semmoisena niin kuin, niin kuin nimenomaan, jos ajatellaan vain sitä niin kirjallista vaikuttavuutta, niin yhtenä vaikuttavimmista Koranin profeetta kertomuksista esillä. Ja varsinkin Mooseksen kohdalla tämä on varmasti se kaikkein, niin kuin mun näkökulmasta, niin kaikkein paras versio siitä, siitä Mooseksen tarinasta. Sen lisäksi tässä on yksi sellainen, mitä mä en ainakaan muista, että me oltaisiin vielä käsitelty, nimittäin me ollaan puhuttu siitä, että Faarao edustaa, edustaa sellaista tyranniaa arabiassa kuvastossa edelleen. Eli Sadatista puhuttiin Faaraona ja Mubarakista puhuttiin Faaraona, jopa Persian Shahista puhuttiin aikoinaan Faaraona, että se on sellainen maallisen tyrannin perikuva. Mutta tähän tarinaan liittyy myöskin toinen tämmöinen hyvin symbolinen henkilöryhmä, niin tämä nuo taikurit. Eli Faaraan taikurit, jotka kuvittelisi kulkevan siellä pahojen puolella, kun ne kerran taikureita ja Faaraan palveluksessa. Mutta heidät nostetaankin esille yllättäen tällaisena katuvina ja kääntyvinä. He näkevät, mitä Mooses tekee, ja silloin he ilmoittavat uskovansa maailman herran, eli Mooseksen, Mooseksen Jumalan, eli Allahiin Ja heistä tulee sitten juuri ikään kuin symboli sille, että tällaisessa pahassa hallinnossakin voi olla sitten hyviä, jotka, jotka sitten, sitten joutuessaan niin kuin kovan paikan eteen siirtyvät sinne hyvien puolelle. Faara on sitten puolestaan se arkkityyppinen paha, joka sellaiseksi jääkin koko tarinan halki. On tärkeää lisätä tähän, että he eivät voineet nähtyään, että, että heidän tie on väärä, olla uskomatta. Niin he eivät odottaneet kenenkään lupaa ja siitä, siitä Faara on suuttuja, ja sen takia äh, tapoi heitä. Mutta siis, jos kun, kun ihminen uskoo niin hän, ja näkee totuus hänen edessä, ei, ei hän voi olla uskomatta. Niin siitä huolimatta, onko siellä tyranni edessä tai ei, niin se on siinä. Totuus, kun, kun sen nähdään, niin se ei oteta kenenkään käskyä tai lupaa. Faaraa on kyllä tiukasti pitäytyi <coughs> uskomatta, että hänen se ei kuitenkaan <coughs> asti yltänyt. Hyvä, kiitoksia. Luennan jakso 37. ne, jotka eivät usko tapaavansa meitä, sanovat. Miksi meille ei ole lähetetty enkeliä? Miksi emme saa nähdä Herraamme omin silmin? He ovat ylpeitä ja he ovat käyneet kovin röyhkeiksi. Sinä päivänä, jona he näkevät enkelit, ei syntisiä odota ilosanoma, vaan he saavat sanoa, pois tämä meistä. Heidän tekonsa me jauhamme hienoksi pölyksi. Paratiisin asukkailla on sinä päivänä ihanin asumus ja paras lepopaikka. Kun taivas pilvineen halkeaa ja enkelit lähetetään alas, silloin tosi valtius kuuluu armolliselle ja se on uskottomille vaikea päivä. Silloin väärintekijät purevat käsiään ja sanovat, kumpa olisin seurannut lähettilään tietä, voi minua, kumpa en olisi ottanut sitä yhtä ystäväkseni. Hän eksytti minut pois varoituksesta, vaikka se oli jo tullut minulle saatana tosiaan pettää ihmistä. Lähettiläs sanoo, herrani, kansani hylkäsi tämän koraadin. Näin olemme asettaneet jokaiselle profeetalle vastustajan syntisten joukosta. Herrasi on riittävä johdattaja ja auttaja. Uskottomat kysyvät, miksi hänelle ei lähetetä koko Korania kerralla. Näin me teemme vahvistaaksemme sillä sydäntäsi ja lähetämme sen osa kerrallaan. Jos he esittävät sinulle jonkin vertauksen, me tuomme sinulle totuuden ja paremman selityksen. Ne, jotka heitetään päistikkaa helvettiin, ovat huonoimmassa asemassa ja pahiten eksyksissä. Moosekselle me annoimme kirjan. Teimme hänen veljestään Aaronista hänelle auttajan ja sanoimme: Menkää kansan luo, joka on kieltänyt perkkimme. Lopulta me tuhosimme sen kansan kokonaan. Noan kansan me hukutimme, kun se oli kieltänyt lähettiläänsä, ja teimme siitä esimerkin ihmisille. Väärintekijöille me valmistimme tuskallisen rangaistuksen. Samoin me tuhosimme Aadin, Tamudin, Rassin väen ja monia sukupolvia näiden välissä. Kaikille me esitimme vertauksia, ja kaikki me lopulta hävitimme perinpoin. Ovathan he käyneet kaupungissa, jonka päälle olemme lähettäneet pahan sateen. Eivätkö he muka ole sitä nähneet? Ei. He vain eivät usko tulevansa herätetyiksi henkiin. Kun he näkevät sinut, he alkavat pilkata sinua. Tämänkö Jumala on lähettänyt lähettiläksi? Hänhän olisi ollut vähällä saada meidät eksytetyksi pois Jumalistamme, ellemme me olisi sitkeästi pitäneet niistä kiinni. Kyllä he rangaistuksen nähdessään saavat tietää, kuka oli pahiten eksyksissä. Mitä arvelet? Jos joku ottaa omat halunsa jumalakseen, oletko sinä hänestä vastuussa? Vai kuvitteletko useimpien heistä kykenevän kuulemaan ja ymmärtämään? He ovat aivan kuin karjaa, tai vieläkin pahemmin eksyksissä. Etkö näe, kuinka Herrasi antaa varjojen venyä? Jos hän haluaisi, hän voisi antaa niiden pysyä paikallaan, mutta me olemme panneet auringon näyttämään ajan kulun. Sitten me vedämme varjon hitaasti luoksemme. Hän on antanut teille yön peitoksi, unen levoksi ja päivän työajaksi. Hän lähettää tuulet ilosanomana armonsa edellä, ja me annamme puhtaan veden sataa taivaasta virvoittaaksemme sillä Martaan maan ja antaaksemme monien luomiemme eläinten ja ihmisten juoda. Me olemme esittäneet heille erilaisia vertauksia, jotta he ottaisivat varoituksen vastaan, mutta useimmat ihmiset vain kieltäytyvät uskomasta. Jos tahtoisimme, voisimme lähettää jokaiseen kaupunkiin varoittajan. Älä siis tottele uskottomia, vaan kamppaile kovasti heitä vastaan tällä. Jumala on antanut kahden veden kummuta esiin. Toinen on makea ja raikas, toinen suolainen ja samea. Ja niiden väliin hän on asettanut kannaksen ja ylipääsemättömän esteen. Hän on luonut ihmiset siemenestä ja antanut heille suvun ja avioliiton kautta saadut sukulaiset. Sinun herrasi on mahtava. He palvelevat Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät voi heitä auttaa eivätkä vahingoittaa. Uskottomat ovat herransa vihollisia. Me olemme lähettäneet sinut vain varoittamaan ja julistamaan ilosanomaa. Sano, en minä pyydä teiltä siitä palkkaa. Joka haluaa, valitkoon tien herransa luo. Pane luottamuksesi elävään, joka ei kuole, ja ylistä hänen kunniaansa. Hän tuntee palvelijoidensa synnit. Hän on luonut kuudessa päivässä taivaan ja maan ja kaiken, mitä niiden välissä on. Sitten hän nousi valtaistuimelleen. Hän on armollinen. Kysy hänestä niiltä, jotka tuntevat hänet. Heille sanotaan, kumartakaa armolliselle. He vastaavat, mikä se armollinen on? Kumartaisimmeko me vain, koska sinä käsket meitä? Tämä vain lisää heidän haluttomuuttaan. Siunattu olkoon hän, joka on asettanut taivaalle tähtikuvioita auringon lyhdyksi ja kuun valaisemaan. Hän on pannut yön ja päivän seuraamaan toisiaan merkiksi niille, jotka haluavat ottaa varoituksen vastaan ja olla kiitollisia. Armollisen palvelijoita ovat ne, jotka kulkevat nöyrinä maassa, ja kun tietämättömät puhuttelevat heitä, he vastaavat rauhaa ja ne, jotka viettävät yönsä seisten ja kumartaen, ja ne, jotka sanovat, Herramme käännä helvetin rangaistus pois meistä. Se onkin raskas rangaistus ja paha lepopaikka ja asunto. Armollisen palvelijoita ovat ne, jotka kuluttaessaan eivät tuhlaa eivätkä kitsastele, vaan ovat kohtuullisia näiden välissä. Ja jotka eivät rukoile Jumalan lisäksi muita Jumalia, eivätkä tapa ilman laillista syytä ihmistä, jonka tappamisen Jumala on kieltänyt, eivätkä tee huorin. Joka näin tekee, saa synnin tililleen. Ylösnousemuksen päivänä hän saa kaksinkertaisen rangaistuksen ja joutuu elämään ikuisesti nöyryytettynä helvetissä. Näin ei käy niiden, jotka katuvat, uskovat ja tekevät hyviä töitä. Heidän huonot tekonsa Jumala vaihtaa hyviksi. Jumala on anteeksi antava, armelias. Joka katuu ja tekee hyviä töitä, kääntyy takaisin Jumalan luo. Armollisen palvelijoita ovat ne, jotka eivät anna väärää todistusta ja kulkevat puhdasmielisinä typerien puheiden ohi, ja jotka eivät heittäydy kuuroiksi ja sokeiksi, kun heitä varoitetaan Jumalan merkeillä, vaan sanovat, Herramme, anna meille iloa puolisoistamme ja lapsistamme ja tee meistä esikuva hurskaille nämä saavat huoneen paratiisissa palkaksi kärsivällisyydestään ja siellä heitä tervehditään rauhan toivotuksin he saavat asua siellä ikuisesti tämä on hyvä lepopaikka ja ihana asumus sano ei teidän herranne teistä välittäisi ellette te rukoilisi olettehan te kieltäneet aiemmin hetki koittaa pian 26. Runoilijoiden suura. Jumalan armelian armahtajan nimeen. T.S.M. Nämä ovat selkeän kirjan jakeita. Suretko ehkä itsesi kuoliaaksi sen takia, että he eivät usko? Jos me haluaisimme, lähettäisimme heille taivaasta merkin, jonka edessä heidän päänsä painuisi kumara. He kääntyvät aina pois, kun heille tulee armolliselta uusi merkki. He ovat kieltäneet, mutta vielä heille kerrotaan, mitä ovat pilkanneet. Eivätkö he ole nähneet, kuinka me kasvatamme maasta erilaisia hyviä kasveja? Siinä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Herrasi kutsui Moosesta: Mene väärintekijöiden luo, Faaraon ja hänen kansansa luo ehkä he oppivat pelkäämään Jumalaa. Mooses vastasi, Herrani, minä pelkään, että he kieltävät minut. Mieleni ahdistuu eikä kieleni kulje. Lähetä Aaron. Minä olen tehnyt syntiä heitä vastaan ja pelkään, että he tappavat minut. Jumala sanoi, viekää yhdessä meidän merkkimme, me olemme teidän kanssanne ja kuuntelemme. Menkää Faaraon luo ja sanokaa, me olemme maailman Herran lähettämiä. Päästä Israelilaiset lähtemään meidän kanssamme. Farao vastasi. Emmekö me kasvattaneet sinua omien lastemme joukossa, ja etkö sinä ollut vuosia meidän kanssamme? Sitten sinä kiittämätön teit sen, minkä teit. Mooses sanoi. Minä teen sen kulkiessani vielä eksyksissä. Minä pakenin teidän luotanne, koska pelkäsin, mutta Herrani antoi minulle ymmärrystä ja teki minusta lähettiläänsä. Tee minulle palvelus sen jälkeen, kun olet orjuuttanut Israelilaiset. Farao kysyi, mikä tämä maailman herra on? Moses vastasi, hän on taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan herra. Te kyllä ymmärrätte tämän, jos olette varmoja uskossanne. Farao kysyi niiltä, jotka olivat hänen ympärillään. Kuulitteko? Mooses jatkoi. Hän on teidän ja teidän esi herra. Farao sanoi. Lähettiläs, joka on lähetetty teille, on riivattu. Mooses jatkoi. Hän on idän ja lännen ja kaiken niiden välissä olevan Herra, kumpa te vain ymmärtäisitte. Farao sanoi. Jos palvot muita jumalia kuin minua, vangitutan sinut. Mooses kysyi. Entä jos tuon sinulle selkeän merkin? Farao sanoi. Tuo se siis, jos puhut totta. Mooses heitti sauvansa ja se muuttui eläväksi käärmeeksi. Sitten hän veti kätensä esiin ja se näytti katsojista valkoiselta. Farrao sanoi ylimyksille ympärillään. Tämähän on taitava taikuri, joka tahtoo taikuudellaan ajaa teidät maastanne. Minkä neuvon annatte? He vastasivat. Anna hänen ja hänen veljensä odottaa ja lähetä miehesi kaupunkeihin kokoamaan luoksesi kaikki taitavat taikurit. Taikurit koottiin sovituksi päiväksi ja ihmisiltä kysyttiin. Oletteko nyt paikoillanne? Me seuraamme taikureita, jos he voittavat. Kun taikurit saapuivat, he kysyivät Faaraolta. Saammeko me palkkion, jos voitamme? Kyllä, Faarao vastasi, ja silloin pääsette läheisiksi palvelijoikseni. Mooses sanoi heille, näyttäkää nyt, mitä aiotte näyttää. He esittivät köysi ja sauva temppunsa sanoen, Faara on voimalla, me voitamme. Silloin Mooses heitti sauvansa ja se sieppasi heidän valheelliset tekeleensä. Taikurit heittäytyivät silloin maahan ja sanoivat, me uskomme maailman herraan, Mooseksen ja Aaronin herraan. Farao huudahti. Uskotteko te häneen ennen kuin minä olen antanut teille luvan? Tuo mies on varmasti teidän vanhimpanne, joka on opettanut teille taikuutta, mutta kyllä te vielä saatte tietää. Minä hakkautan teidän kätenne ja jalkanne ristikkäin poikki ja naulitutan teidät kaikki ristille. He vastasivat. Se ei meitä haittaa, sillä me vain palaamme Herramme luo. Me toivomme Herramme antavan meille meidän syntimme anteeksi, koska me uskoimme ensimmäisenä. Me annoimme Moosekselle ilmoituksen. Lähde yöllä matkaan palvelijoitteni kanssa, sillä teitä lähdetään seuraamaan. Farao lähetti miehiä kaupunkeihin kokoamaan joukkonsa. Heitä on vain kourallinen ja he ovat vihastuttaneet meidät. Meitä taas on iso joukko ja me olemme varuillamme. Näin me saimme heidät lähtemään puutarhoista ja lähteiden partailta aarteiden ja ylellisen elämän luota. Näin tapahtui, ja me annoimme israelilaisten perian maan. Aamun tullen he lähtivät seuraamaan israelilaisia, ja kun joukot tulivat toistensa näkyviin, Mooseksin joukot sanoivat, he saavat meidät kiinni. Mooses vakuutti, eivät saa, sillä minun herrani on minun kanssani, ja hän johdattaa minua. Me annoimme Moosekselle ilmestyksen. Lyö sauvallasi merta. Niin meri jakautui ja kumpikin puoli oli kuin mahtava vuori. Me annoimme noiden toisten päästä lähelle ja sitten pelastimme Mooseksen ja kaikki, jotka olivat hänen kanssaan, mutta nuo toiset me hukutimme. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Lue heille kertomus Abrahamista ja siitä, kuinka hän kysyy isältään ja kansaltaan. Mitä te palvotte? He vastasivat. Me palvomme Jumalan kuvia ja pidämme niistä kiinni. Abraham kysyi. Kuulevatko ne teitä, kun te rukoilette niitä? Auttavatko tai vahingoittavatko ne teitä? He vastasivat. Me vain tiedämme isiemmekin tehneen näin. Abraham kysyi. Mitä arvelette? Jos sanon, että ne, joita te palvotte, te ja muinaiset isänne, ovat minun vihollisiani, paitsi maailman Herra, joka on luonut minut ja johdattaa minua, joka antaa minulle ruokani ja juomani ja parantaa minut, kun sairastun, joka antaa minun kuolla ja sitten herättää henkiin, ja jonka toivon antavan minulle minun syntini anteeksi tuomion päivänä. Herrani, anna minulle viisautta ja päästä minut hurskaitten joukkoon. Anna minulle hurskaan mainen jälkipolvissa ja anna minun olla niiden joukossa, jotka perivät autuuden tarhat. Anna anteeksi isälleni, vaikka hän kulki eksyksissä. Äläkä saata minua häpeään, kun ihmiset herätetään henkiin päivänä, jona omaisuus ei hyödytä eikä poikien määrä, vaan se, että tulee Jumalan luo puhtain sydämin. Hurskaat tuodaan paratiisin luo, mutta harhaantuneet viedään tulen eteen ja heiltä kysytään. Missä ovat nyt ne, joita te palvoitte Jumalan lisäksi? Auttavatko ne teitä tai saavatko itselleen apua? Päistikkaa ne syöstään sinne, ja myös harhaantuneet ja kaikki Iblisin joukot. He sanovat riidellessään siellä, kautta Jumalan, me vaelsimme pahasti eksyksissä, kun pidimme teitä maailman Herran vertaisina. Syntiset saivat meidät eksytetyksi, eikä meillä ole nyt auttajia, ei sydänystäviä. Jos vain saisimme palata, niin olisimme uskovia. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Noan kansa kielsi lähettiläänsä, kun heidän veljensä Noa sanoi heille. Pelätkää Jumalaa, minä olen teille lähetetty luotettava lähettiläs. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. En minä pyydä teiltä tästä palkkaa. Palkitsemiseni kuuluu maailman herralle pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua